Hei! Nyt kun kaikilla on kesälomaa, niin mä voisin auttaa teitä muistelemaan näitä koulun perseempiä puolia, eli koululiikuntaa. Siis oli se ihan hauskaa joo, mutta sit siellä on niitä juttuja, että mä kävelin autotietä pitkin koulun, koska mä olisin mieluummin jäänyt auto alle, kun mennyt niille tunneille. Ekana mulle tulee mieleen tää kaikkien naisten yhteinen vaiva, nimittäin ring, että oikeesti mussa heräsi niin vihainen feministi joka kerta, kun meille lykättiin ne vitun pikkupoikien puumiekat käteen. Ja sit mun piti katkerana kattoo, kun pojat pelas oikeita jääkiekkoja, sit me jouduttiin leikkiä sen vitun jättiläisen penisrenkaan kaa tai jotain. Et me kyllä protestoitiin sit niin paljon, niin kuin meidän luokalla, sitä ringettäjä vastaan, että sitten loppujen lopuksi ne ei yrittänyt pakottaa sitä kyseistä lajia enää meille, mutta en mä sit tiedä, jatkoko ne tätä lajin tuputtamista sit jollekin muille luokkalaisille vai heittiks ne kepit jonnekin polttopuiksi, koska sinne ne joutais, saatana. Ja sit hiihto. Siis hiihto on se syy, miksi helmikuu tulee aina aikuisesti pysyä mun inhokkikuukautena, koska meillä päin ei siis tunnettu mitään pakkasrajoja, joten miinus 25 astetta tarkoitti opettajalle sitä vaan, että lähetä pennut metsään ja toivoa, että ne ärsyttämät kuolee hypotermiaan. Mä olin kaiken lisäksi ihan susipaska hiihtäjä, että mä vedin perinteisellä ihan siis törkeä monta vuotta, kunnes mä tajusin, että no mitä nopeammin mä vedän, niin sitä nopeammin mä pääsen pois täältä metsästä vittuuntumasta, niin mä vedin sillä, onko se nyt luistelutyyli, joku tämmönen. Mutta toisaalta ei sillä ole mitään väliä, vaikka joku olisi vetänyt sen metsäreitin sillä 5 minuutissa, koska sitten se opettaja olisi laittanut sen vetää pillurallia sinne lumiselle juoksuradalle silleen sen loppuajan, koska no peruskoululogiikan mukaan, että jos sä saat nopeasti tuloksia, niin sut palkitaan ekstra määrällä töitä. Eli no, ei ihme, että Suomessa kaikki on isossa pummei. Ja sitten toinen metsäperseilulaji oli suunnistus, jonka ainoa opetus oli se, että anna toiselle sitä, mitä sulla on, niin sä saat sitä, mitä sulta puuttuu, eli niitä viturasteja. Tuo sama pätee myös heteroseksiin. Eli suunnistus on tavallaan vähän sama asia kuin toi Sininen laguni-elokuva, eli lapset menee metsään ja oppii lisääntymään, hehe. Ei, mut kuitenkin. Siis mua vitutti silloin, kun me ekan kerran aloitettiin suunnistus, joskus ala-asteella, kolmasella, en mä tiedä, kakkosella jotain. Kun siis kukaan ei vittu osannut käyttää karttaa. Kaikki pitää sitä näin, ja sit kun ne kävelee, ne pitää sitä karttaa aina semmoisessa suunnassa, niin on silleen, no mitenköhän päin tää kartta, no vittu, luulisit niinku ihan simppelän logiikalla tajus, että se kartta pitää aina pitää silleen samassa suunnassa, että jos sä haluat tietää, missä suunnassa sä oot, tai niinku minne sun pitää mennä. Et siis väli mulla on semmonen, että mä oon jossain erityisluokalla, kun kaikki kävelee siellä pitkin maita ja maantia, no en mä tiedä, missä on pohjoinen, voi vittu. Ja sit kuntotestit. Siis kuntotestit on ollut varmaan aikojen alusta niinku kaikista ultimaattisen nöyrytyksen muoto. Siis mä oon tosi kiinnostunut Pohjois-Koreasta, mut musta tuntuu, että niinku kaikista lähin, mitä mä sitä maata pääsen, on se, kun koulussa on ollut istumaan nousuvaiheittain. Eli pennut vetää vatsoja rivissä ja sit huonommat saa sosiaalisesta raipasta, eli ne heitetään sinne hierarkiaan alimpaan ryhmään. Toisaalta mä kyllä itekin kuuluin niihin paskimpiin, koska no, olen paska. Et en mä tiedä, oliko se sinällään nöyryttävää, että jotkut läskitkin veti siellä mua paremmin, mut toisaalta musta tuntuu, että ihminen pystyy mihin vaan, kun ne kurottelee jotain mielikuvitusdonitsia. Mä kans kiinnostaa vähän se äijä, mikä on siinä nauhalla, joka sanoo istumaan nousuvaiheittain. Ja sit sieltä tulee se piip, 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 piip. Musta tuntuu, että se rytmi on istutettu se äijänkin aivoihin niin hyvin, että se tekee varmaan kaiken sen elämässä sillä rytmillä. Se kuntopiiri oli muutenkin ihan anaalista, siis siinä oli maailman tylsimmät lajit, ja sit siinä vieressä on aina se helvetin taulukko, että missä näet, että oot sä paskempi kuin kaikki muut, koska no, mikä sen tärkeämpää kuin se, että venyt sä yhtä pitkälle kuin kaikki muut lapset. Ja sit samalla toitetaan, että urheilun on tarkoitus olla hauskaa, joo. Ja sit oli Cooper, mut mulla ei ole sinällään sitä kohtaa niin pahoi mitään traumoja, koska siis joskus mä yritin niin kun juosta oikeesti sen verran niin kovaa kuin pääs. Ja sit toisina kertoina mä vaan kävelin ja juorusin friendin kanssa. Mulla itse asiassa on yksi kaveri, joka selitti, että se veteli kessua siellä, koska no perus rebel. Ja tälleen, ei kyllä meillä landella tollasia vaan voinut tehdä, ei. Mut joo, mulla oli just niitä kertoja, jolla mä yritin juosta täysillä. Ja ne oli niitä kertoja, kun mä samalla ajattelin, kun hopeanuolessa on sellainen kohtaus, missä hopeanuoli juoksee jonnekin, ja sitten siinä se selostajani kertoi, että hopeanuoli juoksi kivusta välittämättä, ja se oli mun sellainen inspiraatiolause, mitä mä aina pyöritin mun päässä, kun mä juoksin siellä. Ja sitten niin muina kertoina mä juorsin mun kaverin kanssa. Sitten jalkapalloa kohtaan mulla oli sellainen tietty viha suurimmaksi osaksi sen takia, koska meidän jalkapallokenttä oli semmoisen mäen päällä, että, tai se oli niinku mäen keskellä, tässä oli mäki, tässä oli kenttä, ja sitten täällä oli toinen mäki.
Niin, että voitte varmaan arvata, kuinka monta kertaa jonkun piti juosta hakemaan se pallo sieltä mäen alta. Ja sit vittu sitä damagen määrää, kun jengi innostuu potkista palloa ihan kunnolla, sit ne joko osuu ohi suoraan jonkun jalkaan, tai sit ne osuu siihen palloon tosi oudossa kulmassa, ja sit se lentää päin jonkun toisen naamaa. Mut säälysen sijaan oli yksi mun lempparilaji, ja sit yksi mun lempimuistoissa myös liittyy siihen, koska meillä oli kolmosluokalla rinnakkaisluokkaa vastaan, niin kuin mä olin A-luokalla, sit me oltiin A vastaan B sählyä. Ja me voitettiin ne 10-0, kun mä olin maalivahtina. Ja mä olin ihan hyvä hyökkäjäkin ja kaikkea. Tosin mä en kyllä tiedä, miksi mä nyt edes mainitsen tätä sählyn, koska ei mulla oikeastaan mitään muita semmosia negatiivisia muistoja sitä kohtaan, paitsi niistä maalivahdin varusteista, jotka oli oikeasti niin hiessä uitettu. Niitä on varmaan koskaan pesty sen jälkeen, kun ne on ostettu sinne koululle, että niistä olisi oikeasti varmaan saanut kattilalle se hike, jos olisi vaan puristanut. Siis, ugh. Ja sit pesäpallo kanssa oli yksi kiva, mut mä en vieläkään oo tajunnut täysillä niitä sääntöjä. Siis mä oon aina kun mä oon siellä niin kun se, joka juoksee, tai kun mä lyön, niin sit mä lähden juokseen niihin pesiin kohti. Mun pitää aina kysyä, että no saaks mä nyt juosta, kun pallo nousee. Siis mä en vaan käsitä niitä. Et mä en sen takia suostunut koskaan sen ekan pesän kopittajaksi, tai mikä se onkaan, joka vastaanottaa sen pallon, koska musta tuntuu, että niillä oli joku ihan autofunktio, ihan omat säännöt. Plus sit se, että mä en vaan halunnut siitä pallosta niin kuin päin naamaa. Ja mä olin tosi huono kopittaa, koska mä en nyt muista, oliko se niin päin, että sun pitää sitä räpylää siinä kädessä, jota sä oikeasti käytät, vai oliko se toisinpäin. Mutta ihan sama kummin päin se on, niin se on vaan hirveän epäfunktionaalista, koska jos mun pitää käyttää sitä kättä, jota mä en käytä, niin mä en vaan saa sitä koppia, koska mun niin kuin motoriikka, mikä onkaan käsi, silmämotoriikka siinä kädessä, ei vaan toimi samalla tavalla kuin mun siinä käyttökädessä. Ja jos mä käytän sitä kättä, jota mä käytän, mä saan kopin. Mut sit kun mä heitän, niin sit se lähtee silleen kierteellä jonnekin niinku Ruotsin suuntaan. Niin et ei siitäkään tule yhtään mitään. Mä tykkäsin vaan niinku hakkaa sitä palloa niin kovaa kuin lähtee ja that's it oikeastaan. Ja sit mä vihaan sellaista yltiöpositiivista liikuntaa, missä on joku ohjaaja siellä luokan edessä. Sit se hymyilee ja huutaa, että teillä on niin hyvä olo, että jaksaa ja hiki nousee ja tälleen. Kaikki vaan vituttaa. Siis aerobikko on just sellaista. Siis mä en ensinnäkään tajua, kenen mielestä on hyvä idea laittaa niinku semmonen huoneellinen, itsestään epävarmoja tyttöjä heilumaan peilin eteen musiikin tahtiin. Ja sit mä olin niin katkera, kun pojat sai aina tehdä liikunnassa kaikkea kivaa, ja sit meidän piti vittu aerobikkaa. Ja sit kaiken lisäksi meidän piti tehdä joku aerobik-esitys niille samoille pojille. Et se oli vielä joku Halloween juhla tai joku tämmönen meidän luokalla, ja sit mä oon niinku grindaamassa siellä joku lakana päällä poikien edessä, ja sit ne vaan nauraa ja kaivaa nenää siellä. Et toi oli ehkä suurin kasa paskaa, mitä mä koskaan joutunut tekemään. Ja sit niihin poikien liittyen, vitosluokalla oli tää kaikkien kauhistelema joku tanssitunti tai tämmönen, missä piti valssaa poikien kanssa. Sitä kauhisteltiin silleen varmaan siitä lähtien, kun kaikki sai sen lapun, missä näkyy, niin kun, että mitä on milläkin viikolla. Ja sit se oli sellaista, voi ei kumpaan joutuis kenenkään kauheankaan ja tälleen. Mä en edes taju, kenen mielestä toi on niin kun, missään mielessä hyvä idea, koska no ensinnäkin ihmiset on vielä ala-asteella sen ikäisiä, että ne ilmaisee inhonsa tosi avoimesti. Että moi moi itsetunto kaikille niille, jotka ei näytä hyvältä tai ole suosittuja tai tälleen. Ja sitten sen lisäksi siitä ei niinku voi hyötyä mitenkään seksuaalisesti, siis ne oppilaat, koska vanhojen tanssissa se on vaan niinku tekosyy parittaa ja pariutua. Mut sitten niinku ala-asteella, joskus vitosluokalla, hyvä siellä valssaa, ei kukaan niinku mitä kukaan tekee millään valssitaidoilla. Mä voin vielä kuvitella, kuinka noin nykyajan pennut niin kuin jossain limudiskoissa niin kuin jytää jossain poikien kyrvän juuressa vähän samalta tavalla kuin joku tiedopäässä 18-vuotissynttäreitään viettävä joku tuleva onnellan kanta-asiakas tai jotain. Et mun mielestä toi on taas sellainen vanha traditio, minkä voi vaan heittää mäkeen. Nykyään vissiin ryhmäliikunnassa opettaja määrää ne ryhmät itse, mutta ei minun nuoruudessani, koska meillä oli joko sai niin kuin valita itse ne ryhmät, tai sitten se opettaja teki ne silleen, että piti laskea niinku 1, 2, 1, 2, 1, 2 ja sitten jaettiin ykkösiin ja kakkosiin tai miten onkaan. Niin tää jälkimmäinen johti sellaiseen ilmiön kuin semmonen taktikointi noissa ryhmälaskuissa. Mä muistin, kun kaikki yritti jotenkin aavistella, että mitenköhän ne ryhmät luotaisi tällä tunnilla. Ja sitten siihen tungettiin aina joku turha horo siihen itsensä ja pestiksen väliin. Ja kauhean tommonen niin kuin vaiva vaan sen takia, että se on jotenkin niin vastenmielinen ajatus, jos joutuu koripallossa viemään pallon parhaalta kaverilta. Et en mä vaan tajua, jotenkin ihanaa, millaiset prioriteetit on lapsena ollut. Mut joo, siinäpä mun
koululiikunta, traumat kautta kokemukset. Että jos teiltä löytyy samoja tai mitään muuta, niin kertokaa ihmeessä. Mä itseasiassa vähän kiinnostaa, että millaista koululiikunta on nykyään, koska mä oon aina elänyt siinä käsityksessä, että niinku, mitä vanhempi ihminen, niistä natsimmat koulukokemukset on ollut. Että mä voisin melkein kuvitella, että nykyään varmaan tungetaan silleen nutellaan suuhun, koska kun vanhempi valitti, että voiko tää koululiikunta hikoiluttaa, niin se nöyryttää tätä meidän lihavaa justiinaa tai jotain. Mut joo, että jakakaa kertomuksianne ja jakakaa tätä videota, jos niin halajatte. Ja nähdään taas, hei hei! Istumaan nousu vaiheittain.